Isku, Nimrod, käskeni palvelijoitaan pakenemaan Abrahamia tulipalon moottorin avulla, jonka satana itse ole edotanut hänelle. Siksi jos teillä on mitään kärsimyksen moottoria, sovella sitä tähän kehone minulle. Minulle ei ole herättänyt nuotti ota taskulampu palmaleja, jotka loiva minulle ovat vähenemässä. Anna sakoa kokeilla älyllisesti ja korkea valituja korkeimmillaan, niin pätee. Annan sinulle sotamoutsi paluruiskuun.